Lahdessa liigaottelu Pelikansasta päättynyt kotijoukkueen voittomaaleen 3-2. Jere Härkälä, 3-0 kuitenkin komea nousu Äsiltä ja tästä tuli todella jännittävä ilta. No joo, kyllä Pelikans mun mielestä oli maalin verran parempi, että onnittelut heille siitä, vahva peli heiltä. Liian helposti annettiin maalit mun mielestä niin kuin vieraspeli, että ekaan vaihtoon ja ei ollut vähän sellaisia, puolustettiin huonosti muutama tilanne, toki vastustaja pelasi sitten vastaavasti hyvin, että 3 annettua liikaa tuohon eteen. Ja, no, tyytyväinen siihen, että saatiin vähän kirjaa aikaiseksi, mutta eka erä ehkä Pelikanssi. Toiseen erään meillä oli pitkä hyvä vaihe siinä, rikkoontui siihen jäähyyn ja kolmannessakin saatiin vähän kontrollia, pysyttiin pelaamaan kiekolla, mutta ihan sinne ytimeen ei päästy, että se sinisen ylittäminen ehkä kiekolla ja vauhdeilla ja vastustaja pelasi ne hyvin pois, niin ei saatu tavallaan ihan sellaista rummutusta, kun oltaisiin haluttu tuohon loppuun. Te oli aika vaikea lähtö tähän, tai voisi kuvitella, että vähän vaikea lähtö tähän iltaan, kun kärkimiehiä edelleen oli sivussa, Jesse Joensuu, Lenni Hämeenaho ja sitten vielä myös Rubin poissa, mutta muut vastasivat hyvin huutoa. No joo, totta kai ne kuuluu tähän, että kaikilla on jotain pelaajia poissa, sairastumisia ja muita pitkäkauden aikana, että sen takia tässä on isot ringit, että löytyy laajuutta ja tänään tuli ihan hyviä onnistumisia kyllä taustalta. Kiitos. Sitten Tommi Niemelä, on suokoon hienosta kotivoitosta, varmasti maistui. No joo, totta kai maistuu, että aika paljon tällaisia samantyyllisiä pelejä ollaan pelattu, jotka on sitten saattanut kääntyä lopussa vielä toisinpäin. Ja Hässillä oli siinä ihan lopussa vielä loistotontti, mutta siinä tuli hieno blokki. Mutta kaiken kaikkiaan niin täytyy olla tyytyväinen siitä, että mitä me tultiin otteluun. Niin ollaan oltu selkeästi Jeren kanssa samassa pelissä kyllä, että sitten niin toisessa erässä me oltiin pitkä pätkä, piti puolustaa aika paljon, mutta viimeinen erä, vaikka me ei päästy paljon kiekolle, niin me pystyttiin aika hyvin puolustamaan kyllä tänään, me oltiin sitkeitä siinä ja se oli tämän päivän iso teemakin, että meidän pitää pystyä oppimaan puolustamaan enemmän ja ennen kaikkea sietää sitä puolustamista, että peli ei ole pelkkää hyökkäämistä ja täytyy sanoa, että ollaan ylpeitä siitä, että löydettiin tänään sellainen vaihe. Niin, ottelu alla sanoi, että olet tyytyväinen, jos viisikko pysyy yhdessä ja se on samalla puolella kenttää yhtä aikaa. Tänään taisi olla semmoinen peli, että nimenomaan siinä onnistuttiin. No kyllä me tänään oltiin siinä vähän parempia kuin aikaisemmin ja onnistuttiin siinä hienosti. Että kyllä se on, niin kuin, se on pitkä prosessi aina, kuitenkin paljon uusia jätkiä ja se että, niin kuin ymmärrys, että mitä yritetään tehdä, että se niin kuin lisääntyy. Sitten totta kai se vaatii myöskin välillä onnistumisia, että se vahvistuu se usko siihen toimintaan. Ja tänään tuli hieno onnistuminen siellä. Totta kai Jussi maalissa oli loistava jälleen kerran. Ja Ryanilta hienoja syöttöjä, se on niin kuin nostettava esiin, että poikkeus hienoja suorituksia niissä maaleissa. Ja se on mahtava asia, että siellä tuli onnistumisia. Mutta haluan nostaa niin kuin erikseen kyllä Miika Roineen esiin, että 501 peliä. Pelannut liigaa ja mahtava persoona ja mahtava kapteeni tuossa joukkueessa. Kaikki on pelissä illasta toiseen ja se, että sai ensinnäkin Jyväskylässä pelata se 500 ottelu ja nyt sitten tietysti täällä kotona sai vielä voiton tähän otteluun. Niin ne on mahtavia muistoja miehelle, joka on laittanut kaiken peliin tämän lätkän eteen ja nauttii siitä. Otan vielä yksi nimi myös esiin, Antti Tyrväinen paluu. Kotipaitaa voitaisiin sanoa kasvattajaseuran nuttuun. Sähköisesti iskuerna ja joukkue. Joo, ja Tyrskyn tietysti se sydän tälle seuralle ja halu pelata ja voittaa, niin se on valtava suuri ja mahtava asia, että hän sai kokonaisen pelin. Nyt tähän näin alle, että tiistain ei vielä saatu kokonaista, niin nyt pelasi alusta loppuun ja laittoi kaiken peliin. Ja totta kai siellä on vielä paljon pelikuntoa pääsemistä, ettei ole vielä pelejä alla paljon, mutta varmasti tuo paljon joukkueelle ja on löytänyt paikkansa jo jengin sisältä. Kiitos, ei muuta kuin tsemppiä huomiseen. Kiitos.